Autta on vain 3 kilpailuja jäljellä. Portugali, Brasilia, Brasilia Sprintti ja Jaas Marinan GP, joten erittäin mielenkiintoinen tästä kauden lopusta tulee, koska viime kilpailussa nimittäin Meksikossa me oltiin kolmantena, Drugovic vasta 17, meidän pisteero on vaan 4 pistettä, joten tämä kamppailu, tämä tulee koventumaan entisestään. Portugalin ratana en ole kahden usein ajellut, eli kahdesti nytten MyTeamissa, ja viime kaudella esimerkiksi Portugalissa DNF tuli, sitä edellisellä kaudella jopa voitettiin Portugalissa, eli meillä on tommonen 50% voittomahdollisuus täällä Portugalissa, joten se on ihan ok, mutta kyllä me toivottaa sen olevan silti hieman parempi. Myös viime jaksossa Regulation Change on tapahtumassa aerodynamiikkaan, chasikseen ja durabilityin. Tää on mielenkiintoista nähdä, miten se tulee vaikuttamaan sitten oikeasti tuossa ensi kauden puolella, koska siis on 8 tosiaan ajetaan, jos ei joku vielä sitä ole tajunnut, mutta kalenterissa, niin kohta mennään eteenpäin, pistetään vaan durability buildingiin meille ja department event, ja otetaan Ricardo meille, anteeksi Leclerc meidän rivaliksi tähän loppukaudeksi, mutta sitten vaan kalenterissa eteenpäin samoilla sponsoreilla mennään, niitä on turha vaihdella enää tässä vaiheessa kautta, koska ne on hyvin samantyyppisiä kaikkien kanssa, mutta eiköhän mennä Portugaliin aika ajoin. No niin, koska Portugalissa nyt tosiaan ei kauhean usein olla ajettu, niin käydään vetää tähän Q1 taas kaksi kierrosta tähän alkuun, ja no itse asiassa ei nyt ihan alku, meillä äsken oli itse asiassa pieni joku bensapumppu, joku tommonen rikki, niin joutuvat korjaamaan, siinä meni 4 minuuttia, mutta nyt sitten katsotaan miten käy, moottoriosatkin itse asiassa, ne on hälytyskuvana jo siellä, eli siellä on 61% MGUK, joten no, kyllä se ainakin tämän kilpailun vielä kestää, toivottavasti, mutta nyt vaan katsotaan minkälainen meidän ensimmäinen kierros täällä Algarven radalla on. Mielenkiintoinen rata, että niin kuin tosi niin kuin vuoristoratamainen. Niinhän se Norriskin silloin aikoinaan sanoi, että niin kuin ylös alas tosi paljon. Nyt ei saatu ihan apexia, että se on nyt ikävä tuossa tilanteessa. Nämä mutkat täällä, tämä auto tuntuu jossain mutkassa tosi liukkaalta tällä radalla. Niin se on niin kuin yksi, mikä tällä radalla on semmoinen, niin kuin saa nähdä, miten tästä tulee, koska niin kuin kaasun kanssa niin välillä tuntuu tosi vaikealta. Että niin kuin tässäkin tämä ylösmutka, ylöstulon mutka tässä. Tosi liukasta mennä. Tossakin nyt vaan onnistuttiin sillä, että saatiin niin leveä linja, koska mentiin vähän ratarajojen ylikin, niin saatiin ihan hyvin se onnistumaan, mutta muuten tosi hidas kierros on tällä hetkellä menossa. Pakko kyllä on parantaa vielä. Ottaa uudet renkat tähän Q1 ja sillä yrittää sitten jatkoon. Kuten nähdään, siinäkin taas luisteltiin aika huolella. Mites nämä softit, paljonko ne on kulunut? 5% yhden kierroksen jälkeen, niin se kulma on aika suurta. Noustaan 12. Ei todellakaan ole hyvä. No ei me jää kuin 10 Drugovicin ajasta. Et ei se nyt loppujen lopuksi niin huono ollutkaan. Kyllä mä silti sanon, että varmuuden vuoksi mennään vetämään vielä toinen kierros. Ihan vaan, koska mä en vielä luota tohon aikaan. Ei. Jarru tuntuu tosi huonolta tällä hetkellä. Jarrutus tuntuu todella huonolta tällä hetkellä. Ei niinku, en tiedä mikä toissa jarrussa nyt tällä hetkellä on, mutta P14 ei todellakaan se mitä halutaan, mutta Drugovic 10 tippui, niin siellä ei ole mitään yllätyksiä, mutta se, että meillä on puoli sekuntia kyllä kärkeä, niin ei se ole paljon. Me pystytään saada ainakin 20, oltaisiin tuollakin kierroksella voitu saada, mutta ei ihan siinä onnistuttu. Nyt mikä on sitten tärkeää, niin nyt pitää saada jokainen jarrutus onnistumaan. Eikä niitä, että jäähän niin 15 metriä apexistä. Se on nimittäin, se on nyt se tärkeä asia. Varsinkin tässä ykkössektorissa oli paljon tulivirheitä siitä, että ei saatu edes apexia. Niin katsotaan nyt, miten tässä sitten käy heti. Nyt jarruttaa vähän aikaisemmin. No ei saada siltikään sitä apexia, mutta silti tuntuu kuitenkin, että pikkusen paremmin menee se. Tässä yrittää mahdollisimman aikaisin päästä kaasulle. Ei siinäkään ihan onnistuta, jäähän kymppä Purscherista ykkössektorin jälkeen. Tässä niin tää linjakin. Ja välillä niin jännä. Ei tiedä milloin kannattaa mennä vähän pidemmälle, milloin vähän vähemmän. Niin se on tosi mielenkiintoinen tossa. Tässä meillä on ollut paljon ongelmia tällä kierroksella, tai tänään. Ja niin on tälläkin kertaa, mutta saadaan kuitenkin ihan suhtkot hyvä ulostulo siitä ja nyt meillä on ihan ok-kierros meneillään tässä, että nytten yritetään välttää nämä suuremmat virheet tässä vielä ja katsotaan mihin tämä riittää. Ja tässäkin monesti mennyt pitkäksi.
nyt saadaan ihan hyvin onnistumaan. Varoitan, että ei kuitenkaan wheelspinni tapahdu liikaa. Ja nyt sitten viimeinen mutka hyvin, hyvin menee ja nyt sitten riittää. Jos tämä ei riitä jatkoon, niin sit harmittaa. Sit harmittaa tosi paljon. Kyllä se 15 alkava on 15.7 ja se on ihan ok kierros. Se on ihan ok kierros ja ykköseksi ainakin tällä hetkellä riittää. No, se on vielä Q3 ajettava. Ja ero on jopa 20 Drugovicin nopeampi. Okei, nyt on hyvä. Mutta taas, Ricardo tippuu, Lawson tippuu, niin siellä on... Ricardo ja Lawsonin luulisi, että pitäisi vauhtia löytyä kuitenkin niillä nopeat autot ja näin, mutta... Ei maahan mitään. Ei ollut todellakaan päivän paras kierros. P7. Se taisi jätin kymppä meidän Q2 ajasta. Se oli ainakin varmaa ja... Drugovic on meitä 3/1000 nopeampi. Ocon kärjessä, Norris toisena. Saa nähdä nyt oikeesti sitten tää Portugali, niin ei näköjään oo meille se vahvin kuitenkaan. Kilpailu voi olla kyllä taas omanlaisensa. Toivottavasti, että saadaan jännittävä kilpailu. It's time to take a look at our starting grid for today's race. A fantastic effort from Esteban Ocon yesterday, and it's put him on pole. Edging out Lando Norris, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Verstappen, Alex Albon, and Drugovic. The Flying Finn, Gasly, Tsunoda, and Carlos Sainz. Ricardo, Liam Lawson, Oscar Piastri, and Joe, Richard Vershaw, Magnussen, Valtteri Bottas, and Yuri Vips, Latifi, Tictum, Schwartzman, and Theo Pourchaer. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. No niin, softea tää meille ehdottaakin, mikä itse asiassa on aika jännä, koska mun mielestä mulla ei jäänyt kuitenkaan ylimääräisiä softeja aika ajoista ja no näköjään kaikki lähtee softeilla. No sitten mennään softeilla mekin, ei siinä, sit ei niinku ruveta mitään. Musta tuntuu vaan, että no saa nähdä, että meneekö porukka ottaa mediumit vai haarit. Mä toivot mediumeja, mutta uskon ja pelkään vähän, että haarit siellä tulee kaikki muut ottamaan, mutta mennään kilpailun pariin. Okei, ihan hyvä startti, ihan ok startti. Yritetään, ei kyllä päästä silti tohon ja otetaan tää ulkolinja tästä. Joku osuu kyllä vähän meidän perään, sen mä tunsin, mutta onneksi ei ainakaan mene mitenkään nyt lattia rikki. Varotaan siitä, että ei Drugovicin perään ajeta. Sekin on nyt vaarallinen tilanne, jos näin käy. Vähän otetaan kyllä osumaan silti Drugovicin kanssa. Tosi ikävä juttu ja meidän renkaat on kulunut 30%. Miten vanhat renkaat me otettiin käyttöön sitten? No ei ihmekä, että me saatiin tosi huono startti linjalta, kun 30% kulunut jo softit. Paljonko on sitten tuolla AIlla kulunut, koska niinku... Nyt on muuten tosi ikävä sitten. Tosi ikävä aina... En mä odottanut, että mä kuitenkaan näin vanhoilla softeilla tuun ajamaan. Mä tiesin, että mä otan kuluneet softit, mutta että 30% kulunut softit. Mitä ihmettä? No, tiputtimme heti starttiin 1-2 sijoitusta valitettavasti, mutta niin tippui myös Drugovic, niin Ratska Racingillä vähän ikävämpi alku tähän kilpailuun, mutta toivottavasti nyt edes pysytään perässä, niin se olisi nyt tärkeä, koska mitä mä oon kuullut, niin AI käyttää ERS ekan 2 kierroksen aikana tosi paljon. Niin heti kun ne 2 kierrosta on kulunut, niin sitten ruvetaan mekin niin kuin ehkä enemmän haastamaan näitä. Sitten päästään katsomaan DRS-sää ekaa kertaa. Katsotaan vähän,
minkälainen meillä on vauhtajan kanssa. 50% kohta kulunut renkaat, ei, niin kuin, ei hyvänä aika. Oi, nyt liikaa otettiin sisäkanttaria. Pompaitti aika mukavasti sitä, ja Dan Tiktomo ulkona kilpailusta. Ensimmäinen keskittäjä, virtuaalinen turva-auto. Virtuaalinen loppuu nytten. Voinhan mä periaatteessa aikaisemmin käydä varikolla, mutta siinä vaiheessa mun pitäisi kyllä ottaa ihan haarit, koska en mä usko, että mediumilla ainakaan niin 30 kierrosta ajetaan. Kun nämä softit on nyt semmoisessa kunnossa, että joo, kannattaa käydä vaihtamassa. Siitä ulkopuolelta Trukovitsi vastaan. Päästäkö? Ja päästän. Tosi tärkeä ohitus. Erittäin tärkeä ohitus. Se on sinänsä ihan hyvä, että ei myöskään... Ei Tsunodaan tullut sitä eroa, että päästään kuitenkin heti käyttämään Tsunodaakin vastaan DRS, niin ei sitten Trukovitsi pääse niin nopeasti haastamaan meitä uudestaan, jos pystyy edes haastamaan, niin tosi tärkeä tilanne tähän hetkeen. Ja itse asiassa saatiin myös nopein ykkössektori koko kilpailussa, niin kyllä ne halusivat meidän nyt jo hakeva haarit. No periaatteessa kyllä, mutta kyllä me nyt tässä Tsunodaakin perässä pysytään, niin ei nyt ainakaan vielä ole semmoinen pakko käydä. Koska ne mediumit, niin nekin olisi nyt kyllä tosi kovat ottaa. Kyllä vaikka renkaissakin näkee, että on ongelmia. On ongelmia pidon kanssa, mutta silti ollaan tässä vielä DRS-etäisyydellä kuitenkin. Aha. Trukovic backuppasi tosta tilanteesta. Se oli itse asiassa ihan järkevä, vaikka meilläkin niinku... Kattokaa noin renkaat. 10 kierrosta ajettu, 73% kuluneet. Kun mä sanon, että yksi kierros tämän jälkeen vielä ajetaan, niin sit voidaan varmaan käydä hakemaan ne mediumit. 23 kierrosta mediumeilla, niin kyllä mä uskon, että se on mahdollista. Se ottaisi meille nyt hardea, niin vielä yksi kierros. Vielä yksi kierros. Tää on riski. Tää on tosi iso riski. ...22% kulunut softit. Niissä oli kyllä kulmaa. Nyt mediumit alle ja kyllä mä uskon, että niillä nyt loppuun asti ajaa, mutta paljonko niillä mahdollisesti sitten tulee olemaan se kulma, niin se voi olla aika suuri, mutta mua kiinnostaa tietää vaan, mikäköhän oli noilla se softien aloituskulma. Mulla se oli 30% ja se on tosi paljon, jos semmoisella renkalla aloittaa kilpailun. Niin kiinnostaisi tietää, mitä heillä on. Mutta me otetaan mediumit, muut ottaa sitten haarit alle, niin ilmeisemmin, niin meillä ainakin nyt rengasetu on. Norski kävi varikolla, hän otti mediumit myös, joten kyllä mä sitten uskon, että näillä pystyy loppuun asti ajamaan. Ja vaikka kierros aikaisemmin käytiin hakemaan nämä mediumit, niin todella lähellä päästi, että niin kuin nyt kiinnostaa nähdä sitten, kun nämä muut tulee varikolle, että miten, kuinka monen ohi mahdollisesti jopa pystytään pääsemään, ja kuinka moni jää meidän taakse. Niin semmoinen nyt sitten kiinnostaa eniten nähdä. Leclerc on nyt myös varikolla. No hänen ohi me ei kyllä nyt päästä, mutta vauhti meillä on sen verran paljon, että kaksi violettia sektoria saatu, ja myös... Tämä Trukovic on nyt varikolla. Me saadaan Norrisesta tullaan saamaan DRS, joten tää voi olla iso kierros meille. Nopein kierros 1,5 sekunnilla. Hyvä juttu. Nyt löytyy vauhtia. Albon siinä tosi ikävästi tulee, mutta sisäpuolelta saatiin kuitenkin hyvin menty toi tilanne. Ois ollut muuten tosi ikävä. Siinä ois voinut käydä pahastikin. Mutta se, että aikaisempi stoppi, niin nostettiin meidät neljänneksi jopa. Niin tämähän on vaan hyvä. Tämä on vaan tosi hyvä. Toki siellä Leclerc ja Ocon taas aika kaukana meistä. Mutta jos edes yksi turvautu saadaan tähän kilpailuun, niin sekin voi vielä muuttaa asioita. Kyllä tämä on niin erilainen ajan näillä tuoreilla mediumeilla, kuin mitä oli 80% kuluneet softit. Nyt on meidän aikaista ohittaa Norris ensimmäiseen mutkaan. Ennen jarrutusta ollaan edellä kyllä, mutta... Vielä, oli siellä Norriksella kuitenkin tarpeeksi tilaa. Mä jo luulin, että mä en jätä jollenkaan tilaa, mutta oli siellä tilaa ja pystyttiin jatkamaan kuitenkin
rintarinna ja siellä on myös keltaista lippua ykkössektorissa. Se lähti kyllä nopeasti pois, mutta... Okei, Magnussen ulkona kilpailusta. Okei, siellä on tapahtunut jotain sitten, mutta turva-auto radalle. Tää sitten muuttaa tämän kilpailun luonteen ihan kokonaan. Okonkin itse asiassa ei ihan just pääs turva-auto eteen, joten tuo on okei sitten yksi, mikä tässä niinku näkee, miten tää vielä menee. Aiku niin, deltahan se on edelleen meillä, koska jos se olisi päässyt sen turva-auton taakse, niin sitten sitä deltaa ei enää olisi ollutkaan meillä. Turva-auto sisään tällä kierroksella, siellä se on jo, ja näin päästään starttamaan kilpailun viimeiset 13 kierrosta, ja katsotaan, pystytäänkö jopa taistelemaan voitosta. Et nyt kaikilla on kuitenkin mediumit, siinä lähtee Leclerc haastamaan siitä, ja tää on meille vaan hyvä, ei pystytä hakemaan kuitenkaan ohitusta tohon, niin oltaisiin tarjottu Leclercilta isompi syöksy tonne, sitten siitä tulee Red Bulli, ai pikkusen otetaanpa osumaan siinä, mutta eihän mennyt mitään rikki. Ei mennyt. Renkaat on vaan kulunut sen 25%, joten... No, on ne vielä hyvässä kunnossa, mutta... Nähdään, että vähän on meillä pidon kanssa taas sitten ongelmia. Juri Vips keskeyttää kilpailun tähän, ja se on jo 5. keskeyttäjä tässä kilpailussa. Voi voi. Vähän on kyllä ikävä heidän kannalta, mutta... Ei, jotenkin Leclerc ja Oconin vauhti on tällä hetkellä tosi hyvää. Kyllä ne on hieman tuossa mua karkuun päässä, mutta pakko niin kuin sanoa, että hei, vauhti on tällä hetkellä hyvä, se toimii täällä Portugalissa. Nyt ollaan kyllä sen verran lähellä, että pystytäänkö lähteä hakemaan tässä jopa ohitusta? Ei kyllä, ei pystytä vielä, mutta miten käy? Ei. Nyt ollaan niin kuin Leclerckin lähellä. Ja jos me halutaan oikeasti jopa miettiä sitä kilpailun voittoa, niin nyt pitäisi päästä nopeasti Leclerckin ohi. Leclerc kyllä pienesti vähän pito lähtee tuossa kesken mutkan irti, mutta ei siltikään meillä ei ole tarpeeksi tätä suora vauhtia, vaan onko sittenkin? Ei. Ei päästy ihan. Melkein. Lähellä. Nyt ollaan sitten niin lähellä kuin ollaan ja voi. Harvoin, täällä on hankala lähteä ohittamaan. Ellei tähän sisäpuoleen mennä. Tosi mielenkiintoinen ohituspaikka, mutta kerta, se on ensimmäinen. En ole varmaan ikinä ohittanut niin kuin aita tossa mutkassa. Se oli hieno ohitus. Toki siinä menettiin paljon aikaa, mutta nyt se on melkein 2,5 sekunnin ero Oconiin. Ja tosiaan saan vielä kilpailun voitosta taistella, niin etkä sanoo. Miten niin mukaan kuin 3-sekunttinen? Miten tosta tulee mukaan kuin 3-sekunttinen? Okei, viimeinen kierros lähtee tästä kilpailusta käyntiin. Meillä on 3-sekunttinen tuolla, mutta ei me tiputtaisi kuin vaan Leclerckin taakse tällä hetkellä, joten se nyt on hyvä juttu, että se ei nyt vaikuta meihin sen enempää, koska se olisi ollut ikävä, jos siitä laitaisiin tiputtu jopa podiumin ulkopuolelle. Kilpailu softien alkuun, niin vaikka alku oli aika, mä en sano hirveä, mutta tosi vaikea, koska ne kuluneet renkaat oli niin pahasti kuluneet, niin, tai ne softit oli niin pahasti kuluneet, niin se oli yksi, mikä oli tosi vaikea siinä alussa, mutta mediumin jälkeen, niin vauhti on ollut ihan hyvää, ei vaan ihan riitä Oconia vastaan, että Ocon on vaan sen verran, tällä hetkellä sen verran enemmän nopeampi meitä vastaan, että ei pystytty häntä sen enempää haastamaan, vaan että P2 olisi tällä hetkellä tulossa meille ja nopein kierros siihen päälle, niin ei se nyt huono ole. 5 keskeyttäjää, se on ihan harvemmin. Ollaan tämmöisissä periaatteessa normikisoissa tai sille, että ei tapahtunut mitään erikoisempaa. Niin 5 keskeyttäjää nähty, niin se on aika iso määrä. Renkaat, nämä on 65% kuluneet. Meidän moottori on aika hyvin kulunut. Brasilia varmaan otetaan sitten uudet osat käyttöön ja no. Ocon voittaa kilpailun. Hyvä suoritus Oconilta. En muista nyt milloin viimeksi on kilpailun voittanut, mutta me tullaan toiseksi 19 pistettä. Se on hyvä MM-taistelua varten.
Ja kilpailun lopulliset tulokset on tässä. Ocon, Leclerc, Raikkonen, Albon, Norris, Verstappen, Drugovic, Gasly, Tsunoda, Ricardo pisteelle pääsee. Hyvin tasasta siellä on keskeyttäjiä. Siellä sitten oli Tiktam, Purser, Magnussen, Lawson ja Vips. Eli siellä kaikki oikeastaan tämmöisiä peräpään talleja, paitsi no Liam Lawson, no hänkin lähti kilpailuun sieltä 12. Standingeihin tämä vaikuttaa, kuten miten 6 pisteen ero mun ja Drugovicin välillä, kun on vain 2 kilpailua jäljellä. Kyllä mä sanon, että no Verstappen ei vielä, no Verstappen ja Albon ei vielä ulkona ole, mutta 58 pistettä on tarjolla voittajille. Tai no oikeastaan 60 pistettä on tarjolla, koska joo, 60 pistettä on tarjossa voittajille, joten se on aika paha noitten tilanteen jälkeen katsoa, että miten niinku, siis paljon pitää tapahtua, että Verstappen tai Albon voi vielä mestaruuden voittaa, mutta Norriksella on ihan hyvät mahdollisuudet. Esimerkiksi jos minä ja Drugovic vaikka keskeytetään Brasiliassa, niin se on Norris vaan jo ihan melkein tasapisteessä, niin tästä on erittäin hyvä jatkaa. Täällä me ollaan jo varmaan varmistettu mestaruusta, ainakin luulisin jo ehkä. Ei välttämättä vielä, mutta ainakin Brasiliassa se on jo varmaan ensimmäistä kertaa täälläkin ratkeilla. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, pistäkää video tykkäystä, tilkkakanaan, jos olette uusia, kommentoikaa mitä ikinä haluattekaan, ja me näkyy näistä seuraavan videon parissa. Se oli Raatinen25, heipä hei!